Kuka oot? Oliver Nurmi. Mitäs täällä touhuat? Ruuvaa moottoria. Jaa, rupeaa kausi lähenee. Juu. Joo. Milloin eka kisa? Olikohan toukokuussa. Mitä sä harrastat? Karttinkin. Kauan sä oot harrastellut? 8 vuotta. Miksi sä harrastat karttinkia? Koska se on kivaa, siinä on paljon vauhtia ja pääsee ohittelemaan. Mitkä sun tulevaisuuden haaveet? Päästä ajaa ulkomaille, voittaa Rotax Max-sarja Suomessa ja ajaa maailmanfinaalissa. Miksi me tehdään tämmöistä videoa? Me etsitään tukijoita karttinkin. Haluaisit sä tukea nuoren moottoriurheilijaa uraa? No kenet pitää ottaa yhteyttä, jos niin kiinnostaa lähteä tukemaan sua? Mekanikkoon pitää ottaa yhteyttä. Joo, ota reilusti yhteyttä vaan. Onko sulla ollut tukijoita mukana? Jyväskylän autokuljetus Oy, Pihapalvelu Ylönen, AFM Forest Oy, Kaivuutyö Salmela Oy, JR Tools Oy, Prodor.fi, Jakeman Oy. Kiitos heille, kun on ollut meidän vauhdissa mukana. Mä jatkan nyt kisaa.